No niin, terpati terppa täältä Tyrnävä Showsta. Olen ammattitaikuri, ohjaaja, käsikirjoittaja, kaupunginvaltuutettu Tatu Tyni. Ja ennen tätä juhannosta niin teen tässä tämmöisen erikoisemman lähetyksen täältä meidän digistudiolta Kruunun haastaa. Ollaan nyt tälleen kevyesti Zoomin välityksellä ja sitten tänään on vähän tämmöiset teatterivalot. Mutta aiheena on Amiraali Byrd ja Operaatio HIGHJUMP. Eli 1946 jenkit menivät Etelämantereelle. Siinä oli noin 5000 miestä ja laivoja ja lentokoneita ja ynnä muuta. Ja sieltä sitten kuvattiinkin kaikenlaista. Niin tuutte nyt näkemään hyvin yllättävää matskua. Tämä on hyvin yleissivistävää. Semmoista tietoa, mihin ei kyllä yleensä törmää. Ja ohjelman puolella sitten mennään vähän ufompaankin. Mutta kaikki Etelämanner ja Operaatio HIGHJUMP. Katsotaanpa, jos laitetaan tänne. Jaon. No niin. Eli tässä on tämmöinen kuin The Secret Land-dokumentti, dokkari. Niin tämä on tullut 48. Niin kuin näette, tässä on Wikipedia-sivut. Ja tuossa on toi. Eli tämä Operaatio HIGHJUMP Antarcticalla 1946. Ja sitten tässä vielä sanotaan, niin se voitti parhaan dokumentin Oscarin 1948. Ja nyt kun me mennään katsoa sitten tätä dokkaria, niin tämä on tunti 10 minuuttia. Mä laitan tuonne alle sit suoran linkin, mistä te päästä katsoa sen. Mä vaan näytän niin kuin pätkiä sieltä, ja sitten mä menen siihen oleelliseen juttuun, minkä mä haluan näyttää. Te saatte sitten itse katsoa sen koko tunti 10. Eli tuolta alhaalta löytyy sitten linkki. Mutta mennään nyt sitten sinne. Eli tämän näköinen. Ja mä näytän tämmöisenä pätkinä, napsiskelen täältä sieltä täältä. Jep, otetaanpas vähän eteenpäin. I don't care what you're doing, you need to stop and listen to this interview. This interview lifts the interest of all mankind. Thumbs up to this gentleman. Secretary has approved our plan, confirming you, Admiral Byrd, as the officer in charge of the expedition, and you, Admiral Cruzen, as the task force commander. And we get everything we need. That makes Operation HIGHJUMP the greatest polar expedition in history. Admiral, time is going to be our greatest handicap. By the time we get through this very difficult ice pack, the summer will have ended and the fall will have set in. Never before has anyone attempted to take a fleet of thin-skinned steel ships through 300 miles or more of crushing ice pack. I have great faith in your skill, courage, and determination. Now, gentlemen. No niin, siinä oli tuo alkuesittely ja hypitään sitten eteenpäin tuonne. 860 miles to the west of Little America. Siinä näkyy vähän sitä Aboard the reittiä. Mount Olympus, now heading south in the Pacific, Admiral Cruzen gives a traditional command, and up goes a strange flag. The Jolly Roger, signifying he rolls deeper. A sudden lurch. The Navy cameraman taking these has been the executioner of many gallant ships.
Cruzen summons captains and executive officers for a staff conference. Eli olot alkaa mennä jo siihen suuntaan, mitä me niin kuin maallikkona niin kuin ajatellaan, että tuolla varmaan olisikin. While the staff confers, a small landing boat sets off for Scott Island, named in honor of the heroic British explorer, Captain Robert Falcon Scott. Navy cameramen find new subjects, a group of emperor penguins feeding in the lead. Joo, ja nyt alkaa aikamoinen puskeminen jään läpi. Men set out from the western wing of the expedition on a hunt. For one of the seaplane tender Currituck's missions is to bring back survivors. Cruzen awaits Dr. Seipel's verdict. Seipel reports the ice cannot be trusted. From the icebreaker, the fleet is now in sight over the pressure ridges. The desperate struggle of the north wind to reach them seems hopeless at times. Never before have such huge planes attempted carrier-deck takeoffs. Never before have wheels and skis been combined in one landing gear. Expedition timetable. Mess hall. Best dinner of the week, as ancient. Cruzen can relax now. The skis work perfectly. The carefully calculated drag of the wheels serves only to shoot up a plume of snow. The line uninjured. Icicles and snow to be cleared off, but no plane blown away. Lashings held. Clothing are paralyzed in 6 minutes and die very quickly thereafter. Yet these sailors wear the Antarctic, 20 inches high, cocky yellow eyebrows, sassy. Ja kohta tullaan siihen kiinnostavaan juttuun näin, mitä haluan näyttää. Niin näyttää tästä vielä vähän. And forever hungry. As the men find out, they'll eat their weight in fish every 3 days. The gathering of scientific data ranks high in expedition plans. Admiral Byrd says goodbye and good luck to an over-ice expedition which is to probe deep into the Rockefeller Mountains, 300 miles southeast. 2 LVTs hauling supply sledges strike out into the white darkness, their mileage checked by bicycle wheel counters astern. In the mountain rocks, they will seek minerals and ancient petrified vegetation. Hourly, they will record important aerological data. But exploration by plane has priority 1. 1.5 million square miles are to be explored. Joo. Eli olette nyt vähän nähnyt tänään, minkälaista tuolla on. Mä hyppisin niin kuin tosi isosti, että kun te katsotte koko dokkari, niin te näette niin kuin enemmän jäätä ja muuta, mitä se on. Se on just sitä, mitä oletammekin. Planes are exploring the mysterious Phantom Coast. Aboard the destroyer Bronson, the commander of the Eastern Group, Captain George Dupek, makes an exploration voyage. He sails close in to Mount Erebus, 14,000 feet above the sea. It is the only known active volcano near the South Pole. Captain Dupek, his mission accomplished, returns to rendezvous with the seaplane tender Pine Island. Personnel transfers to the destroyer must be made by breeches buoy because of rough seas. This officer would probably prefer a boat. The deep roll and the destroyer's outward flaring bow force the handling crew to wait for the exact moment to haul inboard, lest the man be dashed against the ship's side and killed. It is Captain Dupek's turn next. The line is set higher. The seas run stronger. The ships roll dangerously apart. The line slacks, then snaps taut and breaks. A 50-foot plunge down. Dupek disappears. Okei, mutta hänet pelastetaan sieltä. Ei ole se, mitä haluan näyttää. Päätän tuosta. Whatever the situation, fun always comes first. Join winners today. circling the sunset coast. The Western Group No niin, nyt on 1 minuutti siihen, kun alkaa, reilu minuutti, niin alkaa sitten näkyä, niin mä annan tästä pyörää. The flight about to start is the longest and most important so far for the Western Group. Before takeoff, survival gear is checked. Gear to keep 9 men alive for 100 days. Food, drugs, sleds, sleeping bags.
On the water, the great TBM makes her takeoff run. Her jet assist bottles blast. She lifts quickly into the air and circles the Currituck once. Jet assist bottles, their work done, are dropped and make a salvo splash. The pilot, Commander David E. Bunger, wipes his frosted windshield, a constant source of trouble in polar flying. He is over the Shackleton ice shelf, named for the great English explorer who kept returning to the Antarctic until death so often escaped, kept its rendezvous with him. The smooth shelf roughens. Dark rocks, called nunataks, appear above the ice. Then rugged mountain ranges as far as the eye can see. Bunger leans forward in amazement. His eyes have caught a sudden and unbelievable change in scenery. The universal white has turned to chocolate brown. Eli nyt tarkkana. Dotted with blue. A cameraman goes into action. 300 square miles of land without snow. Land that might be in New Mexico or Arizona. Pictures alone will prove Bunger has discovered a warm oasis in the shadow of the pole. It is for such supreme moments as this that men brave the hardships of exploration. The astounding, undreamed of fact is that they are over a chain of warm water lakes whose shores, except for small patches, are free of ice and snow. Commander Bunger circles the largest lake in sight, 5 miles long. He comes in to make a landing. Water temperatures must be recorded. Samples taken. He finds the water fresh. The temperature 38 degrees Fahrenheit. On the shores are vast deposits of coal and of minerals of the utmost importance to civilization. Aside from their headline discovery, Bunger and his men have another good reason for hustling home to the Currituck. A long-awaited ceremony is in progress. The whole fleet awaits news of the all-west. Noin. Eli että Etelämantereelta löytyy iso vihreä alue. Kaiken jään ja ton keskeltä, missä on lämmintä vettä ja muuta. Mitäköhän kaikkea muuta sieltä löytyy. Ja tämä on aika kiinnostava juttu, nimittäin tämä vanha pirireissin kartta. Eli tämä on Wikipediasta, eli sen mukaan nyt oli 1513 vuodelta. Ja oliko se oli tämän pirireissin tekemä, mutta muista lähteestä, mä en nyt ala näitä Wikipedioita tässä lukee, niin oli se, että tämä vaikuttaa siltä, että olisi kasattu olemassa olevista kartoista jo, jotka on ollut jo kauan sitten, ilmeisesti satoja tai tuhansia vuosia tai muuta, mikä tässä pirireissin kartassa on. Mutta mä en nyt tästä lähde sitä penkoa, mutta silloin aikoinaan, kun mä oon nähnyt, niin siellä oli myös Etelämantereen kohdalla oli vihreä alue, jos mä oikein muistan siinä pirireissin kartassa. Niin tämä on aika kiinnostavaa, että jos tämmöisiä karttoja on ollut vaikka kuinka kauan ja siellä Etelämantereella on vihreä alue, niin mycket intressant. Ja mä koitan pitää tämän nyt silleen tiukkana, mä laitan nämä linkit teille tuonne alle, niin päästä sitten itse katsoo. Niin nyt lähdetään sitten UFO-linjalle. Ja näistä mä en sano, että asiat on mitenkään näin, mutta nämä on oleellista näyttää tässä. Nimittäin Amiraali Byrdillä oli sitten päiväkirja, tämmöinen salainen päiväkirja tuosta reissusta. Ja sitten hänen kuoltua, niin hänen poikansa löysi sen. Ja se on myös julkaistu nyt kirjana. Siellä sitten onkin aikalaista UFOa. Ja mä nyt näytän tästä semmoisen, missä on kuvituskuvaa. Niin tämä on ihan muutama minuutti. Niin mitä kaikkea sillä sitten sen salaisen päiväkirjan mukaan siellä on tapahtunut. Niin lähdetäänpä tsiikkaan. Ja tämä on tosiaan sitten kuvituskuvaa, mitä tästä tulee. Tämä on tuosta samasta dokkarista, mutta nyt lähtee sitten. Eli nämä ei ole mitään, mitä on niin kuin kukaan kuvannut oikeasti, vaan nämä on ihan niin kuin fiktiota, jotka on kuvitettu sen päiväkirjan mukaan. In his diary, which was discovered by his son after his death, Admiral Byrd tells an extraordinary story. Admiral Byrd heard there was an entrance to the center of the Earth through the South Pole. And he took planes into the South, under the South Pole. And when he did that, he discovered that as he flew over the pole,
suddenly he's looking at things that shouldn't be there. I mean, it was temperate. His squadron flew under the earth, into the earth. It turns into this lush and green area, and he can't even believe his eyes. But that's just the beginning of his extraordinary story. He tells how all of a sudden he starts to see a shimmering rainbow city that's made of crystal. His airplane is taken control of when he suddenly sees these flying disc-shaped objects around him that lead him to the ground. Whereupon he's escorted into a cavernous type of an area where he meets a being he refers to as the master in his diary. The master tells him that they're highly disappointed in what humans are doing with nuclear weapons, how they've recently destroyed Hiroshima and Nagasaki, and they really are concerned about what is going on the surface of the planet. They tell Admiral Byrd that they hope that humanity will ultimately stop this. For UFO researchers, this account Ja tässä on tämä kirja, The Missing Diary of Admiral Richard Byrd. Missing Diary, joo. Eli sen pystyy ostamaan ja sen on tuosta, voi löytääkin. Mä linkkaan tähän alle nyt semmoinen 16 minuutin YouTubesta olevan ohjelman, missä tätä näin käydään läpi salaisen päiväkirjan sisältöä. Jep. Noin. Ja tämmöinen jakso tällä kertaa. Ja mä en kuulu mihinkään UFO-porukkoihin, en ole mitään UFOja nähnyt koskaan, mitään semmoisia väittämässä. Mutta tämä on niin kiinnostava tämä Etelämanner-juttu, että kannattaa tsiikata, että siellä on vihreitä alueita. Ja sitten se, että jos siellä on joku, että sieltä pääsee maan sisälle. Jos siellä on jotain asutusta, mitä en osaa sanoa, nobody knows, mutta tämmöinen. Ei muuta kuin hyvää kesän alkua, tai hyvää kesähän täällä on jo menossa, ja tämmöinen jakso tällä kertaa. Morjes!